läppäri ja hänellä on showcase täällä just tässä salissa kello 15.00. Ja paikkalippuja voitte hakea infosta, niin muistakaa hakea paikkaliput. So, how do you like Finland so far? Oh my god, I love Finland. Everyone seems nice and I love the chocolate. Do you have any last words to fans? I just want to say thank you so much, everyone, for coming to Aicon. Aicon, thank you so much for coming, and I hope to see everyone soon again. Yes. Kello 15.00 tässä salissa. Hakekaa paikkaliput. Kiitos. Kiitos Gemini ja Ennu.